Boris, Momlan Heidi Gutter Meinarsen, Jabargan Apne, Vodaimhajin Chaliladosas. Milad Adasen Mustutkan Botsi Wodol, Daimhan Laktin oftas. Laktin oftas, den nähte vuodet åpende syrsa, mikaksil häykin skoulede fuomasit, ja vissiit löövkidämme ja mobbema ja hukset puori apupirsa puohoppida. Laktin oftas lää heivihuvun vuodoskoula vaihtaa sitä ja oppida käänne davisämgellä vuostuskellan ja opuskellan. Laktin oftas kaksi koksta näikki skoulaargebevis, mi ikoskan jolka faagaida. Nähtäde syysas lät ieskuudet läbka ja ko teadilla taasa te aina läbka sistualu vuolis. Mahtulokten ammel koetteloi S, maanai voikvuodet ja opuslaakka lä vuodundan oppande syysi. Tuski tjujuhit viide tjöggai mulle ernamus tehlästä go aiku parkat löykkidan ja mobbenestadan parkujen skoulas. Ja millä taimelde huksen laktin oftas nähtäde syysa. Vuostas tjökkis lää puhkat skoulasarvuas kalk tiettit miilu äykkidamme ja mobben lää muuta tahpahuva ja chaihuvu ja dan vaihkusai. Misla sikke oppejide ja oppide merustallama ja faktatiedot ja filmas mat chaihit miilu äykkidamme ja mobben lää muuta chaihuvu ja dan vaihkusai. Mi autjuhitin merustallami maita ei vännityähkimin kaskustit ja diipustalot. Noppi tjökkis lähte ja tehällä shopheji härjähällä shad takke puerre positiiva ja liikkusis oudukovan ki berusta ja chaiha että som berusta vuohoppin. Ja mai nu että go oppin la laas ja naana relationer ja löhtäväsuote oppejai te sidustet muistelit ja vaidelit unohis äsisuja. Maana ja nuora specialistit äddestadde ja obdidit lähten voimaan jäivä räävisolmin kaskas sekä ruoftus laas perasis ja skoulas. Tänne färtit oppejit ja ära skoulupalkit läht tammelda makke lähten voin si hallidit oppihalkit obdidit. Modan barkat ja enbodan bera sahtibet lohkat estadit lävkavalda. Tän tjöggai gulmaida ära pedagoglis vägdut erhjärä. Laktin saastalan skovi, sosiala gelblasvuoda huksen plana, inspiserin rutinat, relationer gerdu ja relationer reflektering giljas oppejai. Kun mä tjökkis muisteli saatte vuoskoula haliks aasahit strategia mos jämmäs bissit räykkidämme ja mobbema koda formationen. Tahi diedihomu. Ja tangaalik puet oppejit ja tahi skoula mobben parkutimma lätt härjähallen puuris ja mähtit. Vuoskoula lää laabokti gärngahtun aasahit bissään strategia mai tjovut ko löövkidämme ja mobben formationen. Millä taas eftonmakker da satskiljat. Bissihämme ja tjovulemme kalgadal chalalac dokumenteert ja toimon planabokte ja tas kalga maita tjodju kies le outsfastas maibarkt. Me tehti hati löövkidämme ja mobben tähpähuvan maita selvudas soain, viersin ja ära selvilainen kos olmat jäivärit. Mislätanne melde maita ei vähemmitä saugilemmit asuma sisäht formasit ja bissit löövkiden ja mobben lähten voi ja tai estadi shaddamis ja lävamis roftus ja määnekasks. Neljät tjökkis. Tutkun tjaiha että skoulain kos löövkidämme ja mobben täyjällä fäddan ja uhtsit löövkidämme ja mobben. Fattahi ashihman birmi täyjä gullat, saastallet ja lohkahemmaimi parkat ja takker ashit, mat sikket ja biisani min muistui. Tannella dehalos skoulas löövkidämme ja mobbema ja tämän vaihkuusei pidä täyjä lohkas, saastit, pääsi muistelusai, dramatiseer ja challit. Oppande syysai liavgovalde kaunapet muhtin tiavstai, giritsaugilemi, draama, maddispialu, animationai ja viisutaida kuulevas palkupihtai. Mi autjuhit ohkupiirasplani, mai kaunapet skovivalde,
Tarvihit oppenresursseja ja tanlaaki sihkarasti ahtetat loktijuui täyjä fäddän skola-arkepäivässä ja miehtä skoulujaaja. Tarvihekit oppipiirisplanas jäinäi oinusi sikä oppide, vähnemide ja opedjide ja tjovu plana. Vuohmilla challun ja merkijuvun planadi ja tarvihuvun jäinäi oinu, ja faamolebut ja gärnekahta. Sekä kanjas saastalan lau skouluskilju, lauvusle älki kuulahallat ja oaini puhkai. Mutta jättuhan taas, että täällä mistusse eftussat ja että tiedioske käyhek äärätäfstai ja äärävahpandesyrsei massoit puolheivi, kun taamai miidäsellä pitsen. Viidat tjökkisle, että luaukidämme ja mobbimähtyi kalliga tjadhuvu nollatoleranssa. Joktai kalkadan tohkit ja kalliga tiedihu ja bishuvu sämmässä. Skola vargin le laabokti puhkain gärnäsvuota bissi luaukidämme ja mobbima. Likka ollu ahpi väsi hati räävisolmhai beerusta hi jääkisiin vaidelemide ja hi vältisiin tuodas. Muistu hek hoppida, että maita siis le autsfästas oppipiirissä puolidan parkus. Siinä autsfästas le alu tiedihit muhtin räävisolmu jos väsit tai fuomasit luaukidämme tai mobbima. Mutta vältisiin tuodas ja tjovulek vaidelemi. Tiedihit luaukidämme ja mobbima rektori ei slatidämme, mutta on gärnigas vuota. Kun aiku plaanivat oppipiirissä puolidit, te kännaha älgit mahtuloktuma mahtuulmiljon maivuodul konstruojekt oppuulmili. Maigalik huahpi huahput. Maigaliksi äädet ja maigalik mahtit ja makke lähtön vuigaliksi joudilit. Din skolas färtibet halvustall makker hastalus ja darput tislät. Kun plaane ulmilimeltä, teillä älki huainit ja arvostalla makker gedgi baldit ja kuas ja mai meldi laukut juksa ulmili. Takjärkit sähtle haudumerkaditti sosiaaligeblusuoda härjallan barkut ja härjallamat. Vuoridit olgubirsa, apustutkinnet joudadit ja ollu ära. Apupiras kuevdes Stavangis fällämai kursa SIM, skolens insatsteam mot mobbing. Tokko sähtibet tiedhit ja ahpat fuomasit aini ja bissihin mobbima. Puhuta stories mava kergit oftas lehmeltä asaimen ja nanosmahtimin shalti juksa hulmili. Toivomistisledal muhtinlaan vailkoo dasmel vaktin oftas nähtäresursses sähtä gaunat. Millä vaktin oftas ahpan resurssi vardan viisu taas naamuvun gergi ja ollu ära titsida äykkin ja vehkin. Fuomasit bissit ja estadit luavkidämme ja mobbima ja buoridit ahpupiirasatin skolas. Ahpi häikalka ballet luavkidi ja mobbet. Just dessa davisamigel apuskellan ja häälidek att mi läidstit din fuomasit ja bissit luavkidämme ja mobbima ja buoridi ahpupiirasa te vältä anjas minkun oktuvuoda. Ollu giitu perustum joudas ja kun vältä häikki tjovutan webinaarja.